No mä en tiedä, se oli monen asian summa varmaan, että ensin ehkä valikoitu hyökkääjäksi pelipaikka ja sitä kautta sit keskushyökkääjäksi, tykkään olla kiekossa ja näen peliä hyvin, niin ehkä ne oli niitä tekijöitä. No mä oon sulla monipuolinen pelaaja, jonka voi heittää kentälle milloin vaan, että ehkä se kuvaa parhaiten. No kova lohko, kova turnaushan toi muutenkin on, että kaikki vastustajat on kovia, mutta tietysti Pohjois-Amerikan maat omissa kotihalleissa ja kotipeleissä on paljon faneja, niin ehkä ne pahimmat vastustajat siinä lohkossa. Se on hieno asia, aina kunnia pukea leijonapaita päälle ja edustaa maata. No itsellä ei ole kovin pitkä ura vielä takana, että viime vuonna tuli ensimmäiset leijonapaitapelit vasta. Mutta totta kai aina kun tulee tänne, niin se on hienoja hetkiä ja muistoja, kun maamme laulu soi siniviivalla.